Hei patirallaa kaikille vaan ja tervetuloa taas vähän unboxailemaan. Ui, ui, ui tää on semmonen vähän spesiaalimpi lähetys. Mulla oli tossa muutama päivä sitten, oli syntärit tossa ja sitten en mä muuten sitä ottaisi esiin, mutta niinku mä sain tommosia ihmeellisiä paketteja tossa. Tossa tota kunniaksi. Ai saakeli, mennäänpäs kuulkaa katsomaan sitten näin synttärin kunniaksi, mitä sieltä on tullut, kuulkaas joo. Ja sitten ennen kuin mennään siis itse unboxaushommiin. No niin, ja tässä onkin heti herkkua. Ui, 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 merimies, jonka aalot hylkäsivät. Chris Christopherson ja Sarah Miles. Erottinen sokkijänneri. Nuorisienkin julmakosto merimiehelle, joka rakastuu. Okei. En mä tiedä, mistä on kyse, minkälaisesta kostosta nyt niin on oikein kyse, kyllä, koska eikä, siinä ei kai sinne mitään pahaa, jos on merimies ja rakastuu, mutta niin kuin näin sinne vaan käy. Laulutähti Chris Christopherson näyttelee van vahvasti merimies Cameronia, joka tulee maihin pienessä englantilaisessa Bellen aurinkokaupungissa, rannikkokaupungissa, ei aurinkokaupungissa. Tota noin, niin siellä hän tapaa nuoren lesken, jota esittää ja he rakastuvat, mutta vahva aistilien tunnelma vaihtuu kauhuksi kun lesken 13-vuotias poika ja hänen jenginsä vetävät kameroni mukaan julmiin leikkeihinsä. Erottinen shokkienneri, sinulle jolla on vahvat hermat. No niin, mutta joo, siis elokuva jotain on nähnyt, jokseenkin ehkä kiinnostaa mielenkiintoiselta. Hemvideofilmin julkaisu ja Embassy on tämän tuotan, tuottanut ja tuota noin, niin ei nyt varmaan mikään ihan kauhean yleinen kasetti. Ja hyvässähän kunnossa se oli. Se tota noin, niin oli kun mä kaappasin. Kiitokset paljon sinne Eskolaan sitten keski Pohjanmaalle, vai se Pohjois-Pohjanmaalta, mistä tämä Heikki K. on kotoisin. No, mä voin kohta kertoa vähän lisää, mutta katsotaan, katsotaan vielä tää, Oi, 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 oi. nyt on kyllä niin hieno, niin hieno trailer, super trailer, kasetti, perkele vieko ja nyt on harvinaista kama. Siis tämä oli kans harvinainen, mutta nyt tämä on vielä harvinaisempi. Näitä ei varmasti monella ole, eli siis Videotape Centerin varmaan 84 vuodelta, voi olla ehkä vanhempikin, Silloin julkaistu tämmönen trailer-kasetti videovuokraamoihin, että ne saavat sitten pyörittämään videotape centerin settiä tuota noin, niin siellä, siellä, tota siellä omissa, omissa, tiloissaan sitten. Eli promoamiskäyttöön, että niin kuin tässäkin lukee, ei vuokralle, että tätä ei ole niin myyty, myyty, ja miksi olisikaan. Ja sitten näistä tästä tekee vielä erityisen hienoinen, oi, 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 Tämä on oikein kultainen videokasetti. Monet ei varmaan teistä ole ikinä nähnyt tämmöistä kasettia, enkä ollut kyllä minäkään nähnyt ennen, ennen, kuin sain sitten Heikiltä tämän hienon, hienon ilmestyksen. Oi, oi. Tämä on kyllä oikein kuin kulta, kultaharkkoa pitelisi kädessä. Perkele viekö. Tämä on, tämä on niin, niin, näyttävä ilmestys kyllä. Mun mielestä kaikkien VTC-videoiden julkaisujen, missä on kultaiset kannet, olisi pitänyt tulla myös kultaisella kasettina ai mikä mikähän tässä ta takana on ollut tässä, että niin kun ne on halunnut tämmöisen kasetin tehdä. En tiedä, mutta hieno se on kyllä. Ja tämäkin pyöri ihan hyvin, hyvin läpi. Tässä on jännästi, täällä on nämä sisäkannessa on kaikki nämä filmit, missä, mit, kaikki trailerit, mitä tässä on. Ja sitten joku on tähän kanteen kirjoittanut. Tämä on ilmeisesti, tämä on ollut ihan oikeassa käytössä, koska, oi vittu. No, oi, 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 Nyt, nyt tapahtuu jotain traagista. No, ei mitään. Niin tässä lukee, että tähdellä merkityt löytyvät vuokra-valikoimastamme. Eli siinä liikkeessä, missä tää on ollut, niin on ollut kaikki nämä hienot kasetit, mitä tässä nyt löytyy. Merkintä. Tommy, Greatest Attack. First Blood, ui ui, Demono, ui ui, New Barbarians, ui ui, Escape from the Bronx, ui ui ui, Sword of the Barbarians. Täällä on niinku kaikki ollut, kaikki parhaat VTC-kasetit. Ui, saakeli, saakeli mikä löytä. Mutta onkohan tässä kaikki ei tässä varmaan kaikkien kultakantisten trailerit on, mutta niin kuin aika moni siinä kyllä on sitten. Mutta joo, hei, tosi hieno homma. Ja tämä Heikki Koomista, mä puhuin siis keski-Eskolasta päin, niin, tuota noin, niin se oli kaveri, joka, joka piti täällä tuota noin, niin Tampereella tuota elokuva aittaa, eli legendaarinen tampere, tamperelainen elokuva myymälä. Ja se oli siinä Laukon nimenomaan tämä alkuperäinen legendaarinen elokuva, että se oli kahdessakin kohtaa laukontorilla. Sitten siirrytty siihen isompiin tiloihin. Mä en muista, että niinku kauan se oli, mutta ainakin koko 90-luvun vissiin. Saattaa, että se perustettiin 80-luvun puolella, mutta niinku muista monta, monta lämmintä käyntiä tänne elokuva -aittaa. ja Se on pitkälti, pitkälti heikki sinunkin ansiota, että tota no, niin tässä on tämmöinen kokoelma täällä meikäläisen kämpillä, että sieltähän täällä aina haettiin niinku hyviä vilmejä sitten vaihdossa otettiin kaikkea ja tuotiin dressvideo sinne sulle myyntiin ja kaikkea hyvää oli ja hyviä hauskoja juttuja, mitä mä voisin selittää vaikka kuinka paljon tässä, mutta videon aika ei oikein, oikein riitä sitten, että tota noin, mutta joo, se oli kyllä legendaarinen paikka ja vietimme siellä hyvin paljon aikaa lapsuudessa kyllä täällä elokuva-aitassa ja mä olin muuten siellä töissäkin silloin, kun tuli tää uusi myymälä tohon Tampereen tota, Satamakadun ja Puutarhakadun risteykseen. Onko se Puutarhakadun, No whatever. Tämä, missä nykyään on viiden tähden leffadiväri, niin siellä mä olin kuukauden pari oli töissä sitten, kun tar oli, näitä oli kaksi pistettä, niin, tota, no, niin siellä hengäni niin tässä uudessa pisteessä sitten. En nyt yhtään muista, koska se olisi ollut. 2002 tai 2003, jos Heikki katselee tätä, niin heitähän sinne tota, YouTuben kommentteihin sitten tai Facebookissa kommentteihin, niin. Niin, tota no, niin saadaan totuus tälle hommalle sitten. En mä tiedä, onko tämä nyt niin kauheasti väliä näillä tarkoilla päivämäärillä vuosiluvalla. Mutta pääasia se, että on kiitoksia hienoista kaseteista ja hienoista videomuistoista kyllä sieltä elokuva aitasta. Oi, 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 se oli mahtavaa. Mutta hei muuten, tässä by the way, kun mä vielä muistan, niin tänään on kahdeksas päivä 12, äh, kun tämä video tulee piholle siis. Ja tänään meillä on Trash-videon kanssa tuolla Trash Video Finland YouTube-kanavalla. Tänään on live-lähetys sitten illasta, että ehkä aloitetaan viideltä tai kuudelta. En tiedä vielä tässä vaiheessa, kun mä nautan tätä videoa, mutta muistakaa juhlajätkät, kyllä! Juhlajätkät, 10-vuotis live-lähetys, tulkaapa katsomaan siis 8.12. Saakeli, mitähän, hän me keksitään sieltä? Tässähän oli oikeastaan tämä juomavarasto, mitä mä alussa kuvailin, niin se on vähän niinku sitä varten. Oi <coughs> iso no mitähän, mitähän siitä tapahtuu. Mutta hei, sitten kuulkaa, raahestakin tuli paketti. Oi oi. Ja siis tätä mä en oikeasti yhtään tiedä, mitä täällä on raahen paketissa sitten, että Arsi, arsi tota raahesta sitten päätti lähettää mulle täntä, tämmöisen pienen kanssa. että Me tehtiin vaihtokauppaa sinne. Mä tiedän yhden, mikä tuolla on. Mutta mitään muuta mä en tiedä. Eli siis yhden DVD mä en tiedä, mitä tuossa on. Mutta niinku tämmöisen ylläripaketin se nyt halusi lähettää mulle, niin katsotaanpa nyt, mitä siellä on. Nähä, tunnustella. Joo, näyttäisi olevan. Kenties VHS ja kyllä. Oho, Slithis! Oi, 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 oi! Slithis, perkele! Miten Arsi on raaskinut lähettää mulle Slithiksi? Mullahan on Slithis tuolla, kyllä, mutta mitä ihmettä? Arsi, mikä sinua vaivaa? Miksi, miksi, tota noin, niin, miksi luovut Slithiksestä? Ei saamari, ei saamari. Huhuh! Huh tää on hieno elokuva, kyllä aivan, aivan mahtavaa kamaa kyllä. Atomi Hirviö, järisyttävä kuvaus hirviöstä, joka syntyy ydinjätteestä. Siitä tulee tuntematon tappaja, joka tuhoaa kaiken. Tätä kauhuelokuvaa ei suosita katseltavaksi yksin. No okei, okay. kiitos tästä. Niin kun ei, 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 ikinä voi olla liikaa slithiksiä. No joo, perkele, slittari, slittari. Ja pakojuna, ui ui ui, tämä on käsitellytkin unboxissa, mutta siinä on pakojuna. Mun mielestä yksi ehkä Kolan Globus on kyllä niin kun, siis kenties ehkä paras filmi. Siis jos mietitään ihan oikealla, oikealla laadun kriteereillä ajateltuna. Tää on hieno elokuva, siis täyden viiden tähden filmi. Andrei Konglalovskin, venäläinen ohjaaja, on ohjannut sen. Kiitos, kiitos, kiitos. Ai oh, hirveä filmejä, niin mihin mä taas näitä pistää Mitä? Te, terroristit, George Lasempi, Jing Wang Gu. Siis täällä on ihan oikeasti kunnon kamaa niinku. Siis niinku mitä ihmettä. <laughs> Paljon mä oon velkaa näistä niinku. Ei, ei niin hyvät synttärit on. Terroristit, wow. Tota joo, oho. George Lasempi, Judith Brown, Jimmy Wang Yu, Kansainvälinen terroriryhmä iskee. Saalina on kultaa. Oi, oi, oi. Huhhuh. Mahtavaa. Ja siis hem-videofilmin. Ei, ole, ei ole todellakaan mitään, niin, siis, Onks kuin nä, siis... Onko nämä jotenkin rikkinäisiä nää kasetit? Niin nää näyttää tosi hyvä että mikä, missähän tässä on niin kuin, koira haudattuna? En tiedä, en tiedä. <tuhun> Jaha, sohon teurastaja, nonni. Sohon teurastaja, eli Alfa Panoraman selkäpiitä karmivasti leikattu versio, pääosissa Klaus Kinski. Joo, hyvä filmi, mutta. No en nyt tiedä, onko se nyt kauhean hyvä filmi, mutta niin kuin tätä, tätä ei kyllä kannata katsoa, tätä suomalaista kasettia. Vaikka harvinainenkin onkin, mutta niin kuin siis tää on niin paljon leikattu, että siitä ei kyllä kauheasti kellekään mitään iloa. Paitsi joillekin. Ja tämä oli se, minkä mä tiesin. Eli siis me tehtiin vaihtokauppaa. Zombie Flesh Eaters 2 tuli mulla sitten vaihdossa. Eli nyt mulla on kaikki dvd Zombie Series filmit, mitä on Another World Entertainment julkaissut. Ja siis suomenkielisellä kansilla kyllä. Mä olin niin tyhmä, että mulla oli tääkin aikaisemmin, mutta mä vein sen vaihtoon, kun mä hommasin ton brittiläisen blu ray Mutta sitten jälkeenpäin mulla tuli, tulin katuman päälle siitä, että pitikö nyt viedä vaihtoon, koska niinku, Mä haluan kotimaisena DVDnä tyhmä, kun olen kaikki nämä hyllyä, mutta nyt ne on kaikki zombieseriesit, eli kahdeksan leffa löytyy tuolta. Käydään joskus ehkä, niin kuin katsastetaan joskus tässä videolla niitä läpi, mutta nyt mitähän, mitähän muuta herkkua? Oho, dyyni! Miten sanoo David Fincher, mutta ei olekaan kuin David Lynch. Torn-Emi-julkaisu tästä hieman sekavasta, mutta niin visuaalisesti kiehtovasta elokuvasta noin, niin kiitos. Joo, ei, ei mikään kauhean, kauhean, ehkä harvinainen kastia löytyy hyllystä. Itse asiassa toi terroristit on ainoa tähän mennessä näistä arsin kateteista, mitä mulla ei ole ollut hyllyssä. Mennään nyt eteenpäin. Vankila Saari, Hei, tämäkin löytyy. Öö, Oxfordi, missä helvetissä, mihin mä pistin? Ei kun ei olekaan, ei olekaan, mutta joo, hei, joo, tämä ei, kun, kyllä tää näyttää ihan tuho näyttää kyllä tutulta. Tää on varmaan niitä tosi tosi vanhoja sotafilmejä. Niin, joo, kiitos, hieno, hieno homma. Etsivät vauhdissa, Adrehe Hepburn, Hepburn. Ben Gazarra. Joo, siis onkohan mulla tää, en muista. Siis niinku, jos ei oo, niin vitusti jees kiitoksia, koska niinku, koska niinku VTCn kultakantiset on sitä the shit kyllä niin kun tästä, tässä oli tämä trailerikasetti, niin nämä on niitä siis VTCn kultakantisia. Siis jos joku tätä video katsoo, esimerkiksi viime live-lähetyksen jälkeen tuli paljon uusia tykkää seuraajia mun kanavalle, niin jos joku semmonen tyyppi katsoo näitä, jolle ei ole tuttu, mikä on Videotracken kulta, kultakantinen kansi, niin siinähän, siinähän sitä on sitten. Mennään eteenpäin. Luoti luodista. Löytyy hyllystä. Hieno filmi. Mä oon jopa katsonut tän. Mun mielestä ihan mukiin menevä action filmi. Joo, tässä näyttää Lando Carlissian, eli siis toi, sanoisin, mikä sen oikea nimi on, tämä Billy D. Williams, joo. Okei, mä menen nyt vähän nopeammin eteenpäin tässä tän, tällä, koska mulla on vielä tää oikeakin laatikko unboxaa, mutta Tästä tulee hirveä mammutti taas tästä videosta. Ei, ei. Diamond fight. Hei, mulla ei tätä ollut. Mun mielestä mun piti hommata tää. Mä joo, tätä ei oo. Vittu jees. Onks tää Betamax? No se on Betamax, ei se mitään. Mutta Diamond fight. Mulla joskus oli. Mutta niinku, helvetin paska filmi. Siis niinku todella niinku, siis katsomiskelvotonta kurapaskaa. Mutta niinku, ohan se nyt hienoa, että Frequency ja Geto, kaikki nämä Hong Kongin karatefilmit, ne kyllä pitää löytyä hyllystä, vaikka ne onkin hirveitä paska. -filmi. Joo, Ride in a Pink Car, kyllä löytyy hyllystä. Ja tää on vähän harvinaisempi julkaisu, ei kun Mystari julkaisi, mutta tässä on selvästi pistetty joku tarrat päälle. Se oli, eikö tää ollut se Savi tai joku on se oikein julkaisu. Ride in a Pink Car. Täytyypä katsoa, mikä mulla tuolla hyllyssä. Mun mielestä siinä ei ole tuota, tätä tämmöistä Mystarin tarroja. Katsotaan sitä myöhemmin sitten. Joo, oi oi, tää on kyllä niin paras syntteri ikinä. Ui, Death Target, löytyy, löytyy, Transport Video. Uu, uh, beta, beta, versiona oikein. Katsotaan. Vai oliko mulla Death Target? Ei vitsi. No, mä ei näytä tutulta. Vitsi, täytyy kyllä tarkasta. Tää on kyllä hyvä tää takakarki. Tää on niinku. Möllöttää vaan joku hirvelä magnumilla osoittaa päähän. Se on vaan tolla. Luetaanpa, onks tässä hauska takakansi. He olivat palkkasoturioita tavatessaan ensimmäisen kerran, nyt 15 vuotta myöhemmin. Peter on huippuasian jonka erikoisalana on öljymaniplointi. Hän tarvitsee murhaajan, johon voi luottaa. Valinta on Alex. Hän tarvitsee neuvottelijan. Helmut on oikea henkilö. Mutta neuvottelut romahtavat. Alex kutsutaan paikalle, mutta hän tekee virheen. Hän tapaa Maureenin ja koko helvetti on irti. Koko, Piet koko Peter harkitusta rakennettu kokonaisuus räjähtää. Alex myy murhia. Maureen myy seksiä. Molempia on kuultava lopullisessa ratkaisussa, jonka panoksena on rakkauspetos, kosto ja kuolema. No ei nyt mikään kauhean erikoinen takakansi teksti. Ihan kiva. Ja musta Ei kun Beyond Evil, joo. Hei, mulla on Beyond Evil, mutta niin se ei ole mun mielestä intervideon kansilla, vaan se oli jollain muulla. Ah, se oli Video Expressin kannella. Vittu mahtavaa, vittu Beyond Evil. Tämähän on kovaa, kovaa tuotantoa, kyllä. Intervideon kasetti. Intervideo on muuten semmonen aika, aika marginaalinen julkaisija, mistä kiinnostaisi puhua ehkä jossain vaiheessa enemmänkin. Palaako jossain? Hei. Tää... No niin, näitä tämmöisiä transport videon seksikomedioita. Nämä julkaisi. video julkaisi kyllä paljon tässä niinku tota, äh, oranssikantisena näitä tämmöisiä seksikomedioita tosi paljon kyllä. Joo, palaako jossain? Tämä näyttää just olevan just sitä itteensä, eli seksikomedia. Älä puhu palohorjoituksesta, kun liikit jo leimuovat. Äh, 14 on ikäraja. No ei se Suomessa välttämättä tarkoita, etteikö olisi alastonta alas pinta. Niin tää on. Mä, joo, tää on tää Iron Horseman. Tää on tää, eikö tää, tää, suomalainen filmi? Antti Reini näyttelee Matti Pellonpää. Itse asiassa tää on vähän kiinnostelua mua. Mulla ei oo ollut, mä en oo ikinä nähnyt tätä. Joku pyysi huutonetistä. Onko se pyytänyt jotain 30 tai jotain tällainen, mutta niinku. Trashin prinssin Gilles Charmambi. Gump pommi Okei. Okay. Uh, Tuotteet Kaurismäki, geble, ge, Gilles Carmanteau. Tämä ei tosi erikoinen ta tapahtuma. Hei, oikeasti. Kiitos. Ei se ole näin paljon olisi tarvinnut antaa. Miksi? Niin Miksi? Miksi? Miks? Sä oot varmaan halunnut vaan eroon niin sikana filmeistä, kyllä. Tedeum löytyy hyllystä. Joo, westerniä, kiva homma. Tapaus Dorian Gray, kyllä löytyy hyllystä. Anthony Perkins, Michael Ironside, joo. Tää löytyy hyllystä. Ja Nordic Video julkaisu, mutta niin kuin ei nää ole mitään, ei ole mitään ihan, ihan niin kuin, tiedätkö, yleisimpiä kasetteja. Olis voinut kuvitella just jotain myytikasetteja odottaa, mutta niin kuin, ei. Jätkä on oikein kunnon kunno settiä. Veri rahat, Robert Ludlum, John Frankenheimer, Michael Caine. Oliko olikos mulla? Holcroft Covenant. Kyllä tämä mun mielestä on, on, on mulla kaapattuna. Kyllä varmaan on. Ja hei, suuri silmukka, silmokka, Michael Caine. Tää löytyy kyllä. Löytyy hyllystä. Tämäkin. Kaikki löytyy. No ei nyt ihan kaikki, mutta aika monet, aika monet. Ja lumimiehen kuolema, hei. Tämähän on, he, tämähän on just hauska etelä, etelä Afrikkalainen Black Exploitation filmi. Mr. Clean, joo mistä, mun mielestä tämä ei ole todellakaan mikään kauhean yleinen. Siis niinku tämä on näitä sarjassa niin harvinaisia leffoja, mutta ei haluttuja. Tiedätkö, että, sä voit myydä tämmöstä niinku, vaikka vitosella, kukaan ei osta, mutta sitten on joku äijä, mikä on ehtinyt sitä niinku, vuosikausia, koska se on niin harvina. Sitten että se törmää sitten ui, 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 lähtee. Mutta ui, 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 nyt mä sain tuplakappaleen niinku, ihan ilmatteeksi, joo. Ja mitä, mitä, mitä? mun kuplan. Vauhtiralli. Okei. Okay. Oliks mulla Riemukuplan vauhtirallia hyllyssä? Ei tai olla. Piru soiko. Nää on näitä saksalaisia kopiofilmejä, ellei väärässä niin toi. Mutta niin kun siis tarkoitus on kopioida, tiedätkö, niin kun Betamax. Onks tää Betamax? Joo. Niin tarkoitus kopioida tota Disney riemukuplan tota, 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 menestystä, mutta niin kun, en mä tiedä, en mä oo muistaakseni. Mä en oo kauhean, kauhean hyvin, oma joskus pentuna nähnyt filmin mutta en nyt osaa sanoa oliko ne hyviä vai ei. Sitten näyttää siistiä. tää on just tää meikäläisen osasto, Jumperitytöt. Öö, joo, Manson Internation, Minkäs julkaisija tää tämmönen? Star Video, joo. Ei mitään yleisempiä julkaisuja, kyllä. Aivan mahtava paketti, kyllä. Tässä on vielä tämmönen vanhanlainen Star Video, 83 vuodelta tämmönen peräloko. Joo. Ui, ui. Tosi, tosi upeita, tosi upeita kama. Täällä on oikee korttikin. Moi Vili, kiitti, kiit Katlinkistä. Ai niin, mä, mä, en vittu lukea tätä ääneen, mutta mä luen tämän myöhemmin sitten. Tää hieno synttärikortti. Chris Waltz, National... Ei vittu, M mulla muuten ei ole mieletöntä kesistä. Siis löytyy kyllä toi, siis toi Fajalla homma hanskassa, mutta ei kesistä. Kai, täytyy tarkastaa. Muutama vielä, muutama vielä synkkäri, synkkäri boksissa. Katsotaan nää. Mikäs tää tämmönen punatukka on? No niin. Joo, Näyttä, onks tää kotimainen film? Kyllä, Eeva Sarliin, äh, Tarja Markus, mm. Otto Donne, onks tää, ku, tää jo varmaan MTV Kolmosen filmi. Joo, siinä näyttäisi olevan tommo, te, äh, Naisten alusvaatteet ja punainen perukki. Punatukka on asialla, varmasti, ollut, kyllä, joo. Paniikkistadionla Charlton Heston. Ei löytynyt tätäkään, kyllä aikaisemminkaan. Kyllä, tota, siis DVD, mun mielestä on Futurefilminta mulla. Ja siis katsellut, ja ihan ok, 70-luvun jännäri tää oli, mutta ei tainnut olla. Kyllä tätä Kick Video, esseltä Video, valkokantissa tainnut olla. Killer Inside Me, tappaja sielossa, starring Stacy Keach. Ja kyllä, tää on tätä tota noin, niin. Kasinovideon K18 pienikoppasta sarjaa. Huhhuh, hirveä, hirveä, hirveä lahjapotti kyllä niinku. Oh, kiitos, kiitos, kiitos Heikille ja kiitos Arsille. kyllä niinku tuhannesti ja miljoonasti kyllä tässä on tää korttikin sitten on täällä, joo. Aika, aika, aika mahtavaa kyllä. Huhhuh, siinä oli vasta niin kuin, filmin alku. Niin kuin, nyt on vielä 29, 29 minuuttia jäljellä tästä. Ei viitsi, pitäisikö mun ihan, ihan niin kuin sukkana vaan pistää tää video kahteen osaan kyllä. Niin kuin. Ei pidä, vedetään edetään, edetään heti perään vaan. Nonni, raivasin vähän ympäristöä, että mahtuu vähän lisää kasettia sitten esiin tähän matolle, kun mä alan tästä nyt oikeasti pääsen tähän itse asiaan, eli unboxaamaan päivän laatikkoa. Mennään sitten. Mitäs meillä on, mitäs meillä on? Jaha, nonni, Fear, Faces of Death 3. Palma-video, hollantilainen kasetti, joo. Tässähän tässä on, tässä on, niin legendaarinen tätä Faces of Death-sarjan kolmas osa sitten on. Ja, ja tosiaan hollantilainen kasetti, leikkaamaton kasetti, ja, mutta, mutta täytyy kyllä sanoa, että mä en ole ikinä nähnyt yhtäkään Faces of Deathia. Ja siis suoraan sanottuna mua ei kiinnosta nähdä yhtäkään Faces of Deathia. Siis mua ei kiinnosta tämmönen pseudo feikki dokumentti, missä niin uskotellaan, että ihmisiä kuolee oikeastaan ja ymmärtääkseni jotain eläimiä kuolee ja tällään. Aiheeltaan ei kyllä kiinnosta. Ja muutenkin tämmönen NS Mondo-tyylin dokumentti niin on, on, kyllä vähän sellaista raffia settiä. Mä kattelin ton Mondo Kaanen kattonin tossa, ja siis se niinku, monta kertaa niinku mietin, että minkä, takia mä niinku kattelen tätä, niinku, tai ei, ei tämä ole niinku yhtään semmoinen, mitä, mitä meikäläistä kiinnostaa kyllä. Mutta joo, kaippa niillä on siis, harrastajien keskuudessa on kuitenkin oma paikkansa. Mutta tota noin, niin nämä ei nyt välttämättä lähellä meikäläisen sydäntä ole kyllä tämmöiset tuotannot, kyllä. Ja mä en kyllä tiedä, miten tämä kansi muka liittyy Faces of Deadiin, että niinku, ei, kyllä kyllä varmasti yhtään mitenkään. Sitten, ui, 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 ui laadun tai Christopher Lampertti, entinen Pertti, nykyinen Lampertti. Mä taisin tämän saman järjettömän vitsin jossain muussakin aikaisemmassa jaksossa heittää Christopher Lampertti. Se ei se ole vitsi, se on vaan niinku vammaisen idiootin dorkaa, Jaarittelua kyllä. Mutta joo, tässä on ranskalainen toiminta-elokuva, jossa on siis pääjohtaja Christopher Lamperti ja, ja tota jotain muuta äijää. En tiedä tästä elokuvasta mitään, paitsi että se on ranskalainen elokuva. Ää, en huomannut tässä, kun mä ka kaappaan näitä, niin ne on äänettömällä. En huomannut, puhutaanko tässä ranskaa siis antaisi 50-50 mahdollisuutta, tai joko dupattu englanniksi tai sitten ranskan kielinen. Mutta joo, Imperial Entertainment julkaisu, Finkinon julkaisu, ja tota noin, niin en ole aikaisemmin kyllä kuullutkaan tästä filmeistä, saatika nähnyt tämmöistä. Että ihan mielenkiintoinen, joo. Sitten hei, meillä on variksen pelätti. Tämä on niinku, tämä kansi on jotenkin tosi masentavan tylsä, niinku. Okei, verinen ruumis talikko ja käsi tulee tuolta pellosta. En mä jotenkin tosi askeettinen, niin mä en tiedä. Ei kauheen kauhean houkuttele, mutta niin kuin ehkä se tekee tästä just siistin kyllä. Mutta joo, ei kaikki voi tykätä kaikesta. Tämä on kauhuelokuva, joka pitää katsojan koko ajan shokissa. No, se olisi, olisi aika monen saavutus kyllä. Niin tässä on tämä äijä, ketä on monessakin el elokuvassa ja näyttelee TV-sarjassa kaikkea. Mä en muista ikinä sen nimeä. Mutta joo, se on variksen pelätti Dark Knight of the Scarecrow, ja moni on kehunut tuota, että kuulemma hyvä, hyvä, hyvä kauhu Kyllä se pitää joskus katsoa. Lentävä menestyselokuva, The Pickle. Ja sitten tää on ostettu kirppikseltä, hinta on peräti kolme euroa. Oho, ja taas jälleen kerran Finkin on julkaisu, Columbia Tristarin tuottama elokuva, ja pääosin se ja Aiello, ja sitten tota, no, niin onko toi Meg Ryan, vai kuka toi on toi ja ei, ei se on varmaan Meg Ryan, se nä vähän näytti siltä, mutta se on joku, se on joku tota noin niin, ää, en mä tiedä, en mä, en mä ennä. joo, Pickle. Mutta joo, siis mielenkiintoinen filmi idea, siis tässä on tämä joku tieteis-elokuvien tekijä. Elokuva Harrison Harry Stone on korvia myöten veloissa, koska hänen viimeistä elokuvansa ovat olleet täysin floppe. Nyt on edessä viimeinen mahdollisuus, se on teini ikäisen suunnattu tieteiskomedia avaruutta kiertävästä jättiläiskurkusta. No niin, mutta joo, siis mä yleensä nämä on ihan hyviä, siis tämmöiset elokuvat, jotka kertovat elokuvan tekemisestä. Mä tykkään niistä, koska oon, sitäkin harrastanut aika paljonkin tätä elokuvien tekemistä, joten näissä on aina jotain mieltä lämmittävää näissä elokuvan tekemisissä äh, elokuvissa. Esimerkiksi mun mielestä ehkä yksi parhaimmista on Ed Wood, Tim Burtonin filmi, Johnny Depp pääosissa. Olette varmasti kaikki nähneet. Erinomainen filmi. Heittäkää kommentteihin, mitä pidätte Ed Woodista tai te Pikulista. Tai oikeastaan siis mistä tahansa näistä filmeistä. Sitten tää on joku TV-sarjan pilotti taas, tää Killer Cups, tai joku, joku niinku lyhyt sarja tai jotain. Kenen uskallat luottaa, kun murhaajat ovat poliiseja? Mä en minä en tiedä, eikä mua kiinnosta. Ben Gazzara ja Richard, toi siis Krenna. Rambosta ja sitten Roadhouseista onhan nämä kummakin ollut monessa monessa mukana kyllä. Hyvät näyttelijät, mutta niin tämä on varmaan tämmönen just 80-luvun tv sarjan tuotanto, lyhyt tuotanto, lyhyt, lyhyt joten lähtökohtaisesti ei kovin kiinnostavaa materiaalia. Pituus oli 2015 minuuttia, eli siis, se varmaan kertoo siitä, siis kertoo siitä, että siinä on Uh, kolme kolme niinku jaksoa. Kolme jakson edestä. Filmiä sitten, joo. No. Mennään eteenpäin. Teenage Vampire. Katso tämä, jos luulet, että sinulla on ongelmia. No okei, okay. mulla on ongelmia. Mä ei, mutta niin kun yksi niistä ongelmista ei ole se, että mä katsoisin tämän. <laughs> joo. No en tiedä. Kai tämä voi olla, kai tämä voi joskus joskus juovuspäissään katsella tai jotain, mutta niin kuin, tässä on miljoona muuta sitä ennen, niin ei, ei, voi, olla, te, voi olla, te ihan heti me kyllä videonauhurin tämä kasetti sisällä. Mutta Junomedia julkaisu öö, ja teinikomedia näyttäisi olevan tämä. En tiedä tästä filmistä mitään. Mikä, I was a teenage vampire. Jimmy Houston ei sanonut mulle mitään. Ohjaaja siis Robert Sean pääosissa ei sanonut mulle mitään. Tämä on näitä erittäin, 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 erittäin halpistuotantoja kyllä. Which is nice. Mutta sitten, tämä ei ole halpis tuotanto, tämä on Tony Scottin vampyyrivilmi, jossa näyttelee David Bowie ja Susan Sarandon ja sitten joku Catherine Deneuve De ja tota... Mä en, täytyy sanoa, että tämä on vissiin Toni Scottin eka leffa. Mä en ole ikinä nähnyt tätä kyllä. Mutta sen verta, mitä mä tuossa sivusilmällä katselin, kun kaappailin sitä, niin visuaalisesti aika näyttävää maskua näyttää olevan luvassa kyllä tässä, tässä herkkupalassa sitten joo. Ja Esseltä video, hyvä julkaisu, molokansin varustettu, keltakantinen Esseltä video kyllä. Ja ikäraja K18, eikä ole tarkastusta tarroja siinä K16, eli siis lienee Eikö tämä on oikeasti graafinenkin elokuva? Kertokaapa mulle sinne kommenttikenttään, jos olette nähneet tämän. Ja suositteletteko te tätä? Mutta kyllä tämä vaikuttaa ihan hyvältä. Hyvältä kyllä. Pidän edesmenneestä Tony Scottista kyllä kovin paljon. Rauha hänen siedulleen, kyllä. True romance on yksi kovimmista filmeistä ikinä. Ja miksei Top Gun? Operaatio Rainbow Warrior. Uh, Brad Davis näyttelee, eli siis tämä äijä, ketä oli tuossa keskiön pikajunassa, joutuu turkkilaisen vankilaan. Joo. Kerrottiinko me, meille totuus Rainbow Warriorin tapa, tapahtumasta? Eli siis kyseessähän on, mä heitän nyt ihan ulkomuistista, eli siis Rainbow Warrior oli se joku uh, luonnonsuojelun laiva, mikä kuulemma sinne hyökättiin, sitten joku öljynporauslautan äijät hyökkä, upotti sen laivan tai jotain. Joo. Joo, mutta ilmeisesti tässä kerrotaan sitten totuus siitä. Tämä tapahtui joskus 80-luvulla, jos mä nyt oikein muistan tai näin. Mutta joo, en tiedä, en tiedä mikä leffa on, mutta sen tiedät, että tämä on maksanut kirppiksellä kolme euroa. Opettajan painajainen. CBS Fox Showtime-julkaisu. Joo, näyttää muuten vähän Stephen Kingiltä toi äijä, mikä on tässä opettaja kiusaamassa sitten. Violation of Sarah McDavid. John Luillin Moksi ohjaama. Opettaja Sarah McDavid joutuu brutaalin pahoinpitelyn kohteeksi omassa luokkahuoneessaan. Tapahtumasta muodostuu käänne kohta koko hänen elämälleen. Sarah on äskettäin saanut viran Harrisonin koulussa. Hän on aikaisemmin ehdottanut koulun johdolle, että olisi aika ryhtyä sanoista tekoihin vandalismin ja väkivallan hillitsemiseksi. Mutta rehtori, joka odottelee ylennöstä, ei suostu kurintipitetä toimin piteisiin. Hän haluaa pitää koulun poissa julkisuudesta ja vedoten. Ja tähän vedoten kiertää Sarahia tekemästä rikosilmoitusta. No joo, ei mitään muuta kuin toivottavasti tää olisi tämmönen naispuolinen versio Class of 84 kyllä. Se olisi kyllä makeita, mutta mä vähän epäilen, että ei ole. Joo, 81 vuodelta. Eli onko se sitten vuotta aiemmin tehty kuin Class of 84? Vai oliko se 83? I don't know. Painajaiset, hei tää mulla löytyykin hyllystä. Tää on tää episodi-elokuva. Ihan ihan ok, muistaakseni on, on se joskus nähnyt. Olihan tää vissiin leikattu pikkusen tää Esseltä videot kasetti. Voi olla, että oli. Tai sit muistan väärin, mutta tota noin, niin ihan jees. Ja muutenkin näitä, näitä, näitä nää on helppoa katselua, näitä mä episodi episodielokuvat tota. Että niissä on, sanotaan, niissä on yleensä kolme niin sellaista lyhyempää tarinaa, ettei siinä kerkeä vielä niin edes kyllästyä, jos se filmi siis kestää. Öö, 95 minuuttia, ei 90, niin siis 95 minuuttia, kuten tämäkin tässä. Painajaiset. Joo, siis ei näy tuossa hyllyssä, mutta siis kyllä mulla se ihan varmasti on, mutta se on varmaan mulla kellarissa jossa. Sitten, ui ui, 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 nyt on kova, nyt on niin vitun kova, paha poliisi, pörköilö, Abel Ferraran, mun mielestä Abel Ferraran paras leffa, okei, okay. niin kuin voidaan ei voida väitellä, tästä ei voida väitellä. Tämä on niin kuin, hands down apel Ferraran paras poliisi. Mun piti sanoa, että Driller Killer samalla viivalla, mutta ei oo vittu Driller Killer, mikä näkyy tuolla just suoraan edestä tässä niin kuin, hyllykamerassa, niin siis on oikeasti niin kuin, siis ei niin kauhean hyvä filmi. Niin kuin, selvästi, selvästi kokeellinen leffa ja tälläin. Niin pois lukien nämä niin kuin, tappokohtaukset. Driller Killer on kyllä ihan tylsää paska, mutta paha poliisi on. Se on kovaa kamaa alusta loppuun asti. Harvi vetää tosi kova rooli. Ja tota noin, niin, ja siis tässä filmissä, missä ei oikeastaan ole mitään kauheasti juonta, mitään niin selvää punaista lankaa. Se on vaan niin kuin, sillä menee en, entistä enemmän päin persettä tällä Harvi Ja sitten lopulta niin sitten tullaan sitten ultimaalisen ratkaisuun tässä. Ja tota noin, niin tästähän VHS-kasetista, joka on siis Imperial Entertainmentin on julkaisu, niin, tota niin on leikattu tota, niin, niin onko se jo peräti 6-7 minuuttia oli leikattu tota, ja siis kummatkin kohtaukset, missä on tämä Abel Ferraran käsikirjoittaja, yhteistyökumppani Zoe Lundi on, on tota kummassakin kohtauksessa, ensimmäisen kerran, kun tuo Harvi Keitel saapuu sen kämpille, ne polttaa jotain herskaa, vai mitä ne polttaa siinä. hyvin yksityiskohtaisesti näytetään tämä huumeiden valmistus, ja, tai siis tämän paukun valmistus ja näin, ja sen nauttiminen, ja sitten toisella kertaa se menee samaan kämpään ja sitten tykittää suoraan suoneen, ja tämä tapahtuu myöhemmin leffassa, ja tota, siellä näkyy, että se, kuinka tämä hahmo menee entistä syvemmälle ja syvemmälle sitten mutta muuten se taitaa olla leikkaa, mutta sen siis esimerkiksi USA:ssa r ratingia varten, sitten, tai siis niinku, mä en ole varma, onko sitä r rating versio mutta niinku se, että sehän oli NC-17, ja kai se raskaiskohtausta oli lyhennetty, Englannissa ainakin oli lyhennetty sitä kuuluisaa, tota, no niin, tumputusta, siinä tota noin niin auton takavalokohtausta ja tämmöistä hauskaa. erinomainen filmi leikattunakin kyllä, että se, ei, se, ei se, tämä filmi ei oikeastaan kauheasti kärsi siitä leikkauksesta, että ne ei varsinaisesti tuo mitään lisää, mutta niin kuin kyllä se kokonaisuuden kannalta siis sillä on, on tärkeää nähdä, että se menee näin, näin syvissä mudissa, mutta niin kun, siis periaatteessa pärjäät kyllä ilmaankin. Se on aivan mahtava. Mahtava elokuva kyllä. Niin kun, jos ette ole ikinä nähnyt, niin suosittelen esimerkiksi hankkimaan tota noin, niin, Scanboxin suomalaisen DVD, siis, joka, joka tuolta löytyy hyllystä. Se on hyvä julkaisu. Ja, ja tota niin, ei olla kyllä Blu-raytakaan tullut vielä. Sen sijaan tästä mulla on Blu-ray-boksi, oikein genkkiläinen, paholaisarmeija eli Guards Army. Ja tota, se oli Professin nimellä tota on se, tota, se USA-julkaisu. Mutta joo, Christopher Valkeni näyttelee arkkienkeli, Enkeli, oliko se sanottu sen nimi tässä, mutta niinku itse niinku, niinku, seitania näyttelee sinänsä. Ja tämä on niinku toiminta-elokuva. hyvin voimakkaasti niinku tämmönen uskonnollinen, vähän niinku toiminta, vähän niinku toiminta elokuva versio tota niin Omenista. Se voisi ehkä olla järkevästi, tai ehkä ihan ok-vertaus. Ok ja tota noin, niin Öö, ihan, ihan, mukiin menevä. Joo, mua ehkä häiritsee tommonen tosi vahva uskonnollisuus tässä, mutta niinku, ei se niinku mikään semmonen niinku, paatoselokuva on, mutta siis se niin vahvasti niinku, tiekkä, sijoittuu siihen maailmaan, että siin, niinku, halutaan, että niinku, joo, ja, niinku, aatteet, että vittu, tää on, totta, tää on kova juttu, mutta niinku, se, se, on vähän semmonen, mikä pistää mut niinku, kylmäksi kyllä niinku, vähän tälle, mutta muuten ihan pätevä filmi. Hyvin tehtyjä efektejä ja on, on ihan muutama pärjäyttävä action-kohtauskin. Tämä oli muistaakseni aika paljon leikattu siihen nähden, että 94 vuoden elokuva. Että niin, mun mielestä tämä taisi tais olla reilusti varmaan toista minuuttia saksittu. En kyllä tiedä, miksi just tätä elokuvaa. Ei tämä nyt niin raakaa ole. On siinä jotain raakoja, mutta niinku, en tiedä sitten, miksi just... Elokuvatarkastamaan on tätä alkanut kiusaamaan sitten tätä. Ja ei ole muuten kauhean yleinen VHS-kasetti tämä, tämä. Siis tämä on ensimmäinen kerta, kun tämä ikinä on tullut niin kuin, siis vuokraamoaikojen jälkeen. Niin kuin vastaan. siis vastaan. Silloin me joskus vuokrattiin killeenä tämä, mutta niin kuin, siis, ei ole kyllä mun mielestä missään niin kuin käytettynä ollut aikaisemmin tullut niin vastaan. Kyllä. Hieno kasetti kyllä. Ja hienosti leikattu. <laughs> mutta joo, suosittelen katsoa tän ensimmäinen. Näitähän on ne, vissiin neljä osaa. Ne muut alkaa ole aika huonoja, mutta tämä missä on tosiaan... Oliko se niitä Christopher Valkin on niissä kaikissa neljässä, mutta niin siis, oikeasti hyvä elokuva näistä on kyllä melkein tämä vaan tämä ensimmäinen näistä. Joo, God's Army. Joo. Sitten on kauhuklassikkoa seuraavaksi luvassa, kyllä. Sleep Away Camp. Yes, sir. Sleep Away Camp, eli kesäleiri. Ja tää on erikoinen julkaisu. Fatser Video Musiikki Oy K16 julkaisu. Ja mä en oikein saanut mitään tietoa siitä, että voiko tää olla leikkaamaton, koska niinku, kyllähän tässä on verisiä tappoja tässä filmissä, ja sitten tästä on se transport video vuokrakasetti, mikä mulla on by the way hakusessa, jos jollain on semmoista myydä, sitä oranssikantista, niin voi ilomielin semmoisen lunastaa teitä. Mutta niinku siis mä en siitäkään sitäkään olisi leikattu, mutta just tämmöiset elokuvat kärsi niin kuin Suomessa tosi paljon sensuurin Saksista, mutta voiko nämä olla päässyt läpi sitä? Ilmeisesti joo. Mutta joo, Sleepaway Camp on niin kuin, ehkä varsin keskinkertainen tämmöinen kesäleiri, slasher, thrilleri, mutta niinku se, mikä erottaa sen tietysti mainstreamista, on tietysti tämä legendaarinen loppuhuipennus, mitä en, en nyt millään, en, en todellakaan ala tässä niin kuin spoilaamaan, mutta kaikki, jotka ovat tämän elokuvan nähneen kyllä tietävät, mistä minä puhun. Joo, pelkästään sen takia se kannattaa katsoa, kyllä. Ja tota, niin tää löytyy kyllä, meikäläistä löytyy tota, Factorin blu raynakin kyllä. Että niin kun, tätä vhs nyt ei ole syytä mun alkaa katselemaan, koska se on erinomainen julkaisu se Shout Ehkä nyt sen verran tarvii katsoa, että niin kun, ottaa lopullinen totuus siitä selkeä, selkeäksi, että onko tämä leikattu vai leikkaamaton. Mutta toisaalta, jos mä joskus saan sen oranssikantisen Transworld-videon, niin sit pitää katsoa uudestaan, koska olisi hyvin epätodennäköistä, että ne olisi, olis, tota, samasta mastereista otettu nää. Ei mahdotonta. okei, okay, joo, hei, tässähän näkyy tää Transworld-videolla tyypillinen tämmönen oranssi nauha tossa, mutta niinku, ää vittu, mä, mä veikkailen vaan niinku, Tämä on, tämä on niin spekulointia, tämä ei ole mitään tota noin, niin joten ehkä en spekuloi enempää tätä spekuhommaa sitten tästä elokuvasta. Jepa. Sitten vielä pari filmiä ennen Sinteri aiheista supershäkkiä. Teloittaja Finella Executor. Tämä oli just vähän aikaa sitten. Oliko joskus kesällä kävin tämän Unboxerissa läpi? Hieno filmi. Final Executor, kyllä. Katsokaa joku vanhempi jakso, missä mä puhun sitä lisää. Mä en sitten jaksa sitä enempää käydä läpi. Mustat muistot, Virgin video löytyy tuolta, missä on Virgin video, tuossa suoraan edessä, siellä löytyy jo ennestään mustat muistot, en ole ikinä katsonut elokuvaa, tämä on ilmeisesti joku thrilleri elokuva, joita minulla löytyy hyllystä miljoonittain, joten mitä en ikinä pysty katsomaan kaikkea näitä, koska niinku nämä ei kiinnosta mua lähtökohtaisesti, tässä ei ole mitään semmoista, mikä kiinnostaisi niin hirveästi meikäläistä. Paitsi, että Virgin Video, se on mun mielestä ihan, laatu laatujulkaisia kyllä. Mä tykkään näistä kansista jotenkin, mutta tässä nyt ei ole mitenkään kauhean päräyttävät kannet. Joten pistetäänhän tohon ja odotellaan sitten moukaria, jonka tulee tietysti segmentissä nimeltä susper Oi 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 Mie, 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 no niin. nyt on sitten, nyt on sitten tosi, tosi raskaalla tavalla kyllä harvinaista kamaa. Eli meikäläisellä on tässä supersäkissä nyt, ui, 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 käsissä, bloody birthday, ja Video Invest ABn suomalainen julkaisu tästä. Ja kuten huomaatte, tässä on ryssär, siis tässä on niinku tota, ruotsinkieliset kannet, mutta tähän on julkaisia teipannut sitten vaan suomenkielisen tota no niin, tekstin tähän päälle. Ja tää onkin muuten hirveä määrä tekstiä tässä. Mutta joo, Siis video, puhutaanpa nyt ensin videoinvestistä, eli kenties näiden legendaarisen julkaisu on, on, siis tämä Romanos Kavolinin Nightmare, joka on siis julkaistu Suomessa leikkaamattomana, mutta myöskin niiden videoinvesti ei julkaistu Suomessa kuin ainoastaan kaksi kasettia, ja toinen niistä on Nightmare ja toinen niistä on tämä. Mutta vaikka Nightmare niin piru harvinainen se onkin, niin siis mä väittäisin, ja huom, en ole ainoa tämän mielenpiteen kanssa, siis kovista keräilijöistä, että tämä Bloody Birthday on ehkä vieläkin harvinaisempi kuin Nightmare. Ja siis se, äh, täällä on kyseessä DB, DVD, kun Betamax-nauha. Ensimmäiset 20 minuuttia kuvahäiriöinen. Hmm. Sen jälkeen OK. Kunto tarkastettu Sanyön nauhoilla 25.2018. Yhden 33. No joo. Ei anneta sen masentaa. Mutta niinku siis se, että, että tota niin, kasettia, siis mä en tiedä ketään, eikä kukaan, mun keräilijä, porukka, kavereista, niin kuin, ei kukaan ei tiedä, kellä olisi tästä niin kuin, VHS, Bloody Birthday. Mutta joo, jos jollakulla teistä siis sattuu olen VHS tästä, niin ilmiantakaa ihmeessä itse, itsenne, koska niin kuin, tämä on tärkeä tieto, että niin kuin, meidän pitää saada selville kaikki Bloody Födelsedaki omistajat. Mutta joo, itse elokuvasta, niin siis niille, jotka ei ole nähnyt sitä, niin kyseessähän on tämmöinen pienen budjetin tämmöinen slasher elokuva sillä twistillä, että tässä on lapset, jotka murhailee sitten aikuisia. Ja ne on jostain syystä, ne on, ne on syntynyt samaan auringon pimennyksen aikaan. Eli siis tämä on samanlainen juonikuve, kun siinä on Village of the Damnedissa on mun mielestä se vanha brittiläinen skifi-filmi. Mutta niin kuin nämä lapset alkaakin sitten murhaileen sitten. Äh, onko se sitten niin, että kaikilla on synttärit samaan aikaan tai jotain. Ja ihan hauskoja kekseliäitä tappoja, Ed Hunt on muuta. Moi monia ohjannut näitä tämmöisiä pienen budjetin slash herkautta kalkkuna filmejä. Ja tää on kyllä ihan mukiin menevä. Ei kyllä mun mielestä miehen paras, oliko se toi Mutant Hunt, oli. Ei, ei, mä tänään sekoittaa se jonkin. Joku toinen sillä oli. Sori, mä en nyt ole teke, tehnyt läksyjä, niin mä en nyt yhtäkkiä lennosta osaa sanoa sitä toista Ed Huntin filmiä, mitä mä mietin. Mutta anyways, ihan katsottava kyllä, niin kun, katsottava pikku, hauska pikku leffa. Mun eilen piti katsoa se, mutta niin mä en löytänyt mistään sitä DVDtä ja mä en alkaa virittelemaan tätä betanauhuria tohon kiinni. Niin, niin, jäi sitten katsomatta. Mutta joo, Anyways. Harvinainen, hyvin, hyvin, hyvin harvinainen kasetti ja hyvin haluttu kasetti ja tuota noin niin hyvä, hyvä filmi ja sopii tähän niin kuin juhlapäivän teemaan, eli synttäriteemaan sitten, kuin, kuin tuota noin niin, ää, Just, näinhän se on nähtävä. Yes. Okei. Okay. Nyt, nyt on tullut kyllä niinku varmaan ennätys pitkä jakso taas, mutta hei tässä oli se lahja, lahjapaketti oli se arselta mikä vei tässä helvetisti aikaa. Ei se mitään. Olen, olen ehkä nuutunut tästä puhu, puhumisesta, mutta tuota niin onnellinen kuitenkin. Ja hei, ei mitään. Hei, muistakaa tänään sitten illalla 5. tai kuudelta Trash Video Finland kanavalla. Niin, tuota noin, niin tulkaa katsoa live-lähetystä, ja jos satutte katsomaan tätä lähetystä myöhemmin, niin sen live-lähetyksen näkee sitten nauhoitettuna sitten jälkeenpäin, sitten lähetyksen jälkeen, ja se tulee pysymään YouTubessa varmaan ikuisesti, ellei me tehdä jotain todella todella crazyä, tai mitä YouTube poistaa meidät, koska me sekoiltiin niin paljon, no ensin. Mutta niin kuin joo, tulkaapa juhlajätkät live-lähetykseen sitten, ja ja sen lisäksi teidän kannattaa mennä videospace.fi sivustolle ja luoda oma tili ja alkaa sinne rakentaa sitä niin kuin teidän leffalistaa, niin minua kiinnostaa, mitä te ootte katsona. Ja jos teitä kiinnostaa luoda listaa, niin katselkaa vaan näitä kansia, koska nämä kaikki kansiskannit tulee ennemmin tai myöhemmin, ellei ne jo ole siellä, tulee sinne katseltavaksi sitten, ja trailereita pystyy katsoa, ja se on niinku semmoinen nallinen saitti, mikä on vielä beta mutta koko ajan mä nyt kehitän, varsinkin nyt saatiin tuosta trash-videota, saatiin toi videokop-homma pois, niin mä pystyn taas jatkamaan sitä kehitystä sitten täysin siitä. Menkää sinne ja tilatkaa kanava. Tämä kanava, jos ette vielä ole sitä tehneet, ja painakaa sitä tikkään nappia. Ja nyt sitten nauttikaa tästä mahtavasta karon tekemästä loppumusiikista. Yes.